Hello YouTube. Tehdään tämmönen testi tänne YouTubeenkin. Te, jotka mun videoita kattelette, tiedätte nyt pääsääntöisesti, minkälaista matskua mä tänne tuotan. On moottoripyörää ja reissua ja välillä reeniä ja kaiken näköistä. Sillä siinä yleensä kuvataan vähän pidemmän aikaa, mutta mä pistin tuossa sosiaaliseen mediaan tommosen vähän niin kuin opetustyylisen videon kehon koostumuksen muuttamisesta. Ja siitä tuli palautetta aika paljon ja se veti siellä ihan hyvin. Onko sitä nyt joku 2500 kertaa jo katsottu eri kanavissa ja eilen sen vasta laitoin, niin ajattelinpa kokeilla, että miksei tänne YouTubeenkin. Kyllä mulle Snapissäkin tuli viesti, että kun ei oo mitään TikTokia tai Instagramia, niin saako sen tänne, niin helppohan se on tänne laittaa. En tiedä, kuinka moni teistä on jo nähnyt se, jos katsot tämän niin kuin uutena täällä YouTubessa, niin kommentoi tuohon alle. Koska aika helppo näitä on tännekin laittaa, mutta sit niitä on turha tänne laittaa, jos kaikki katsoo ne tuolla somekanavissa. Niin tehdään tälle semmonen testi vaikka. Ja haluatteko jotain tämän tyyppistä materiaalia tänne myös? Ja aiheitakin saa ehdottaa. Tiedän myös sen, että kanavalla on enemmän miestilaa ja huomattavasti enemmän. Ja ton videon esimerkki nyt oli tehty naisesta, mutta noi samat asiat pätee kyllä mieheenkin. Kannattaa sisäistää nuo seuraavat asiat, jos haluaa kehon koostumusta muokata ja ei ole vaikka mitään pitkää reenihistoriaa ja taustalla. Mutta pitemmittä puheitta, tuossa seuraavaksi se video. Tosi moni, jotka ovat ihan normaalipainoisia tai siinä rajoilla, tulee tavoitteella, että haluaisin kiinteämmän kehon, haluan tiiviimmäksi tätä kroppaa. Mikä siinä menee yleensä vihkoon? No siinä menee vihkoon se, että loppujen lopuksi vaakaa pidetään vaan mittarina onnistumisessa ja saadaan vaan entistä huonompi lopputulos. Ja mä piirrän sen nyt tohon auki, mitenkä silloin usein käy. Ja otan nyt esimerkiksi naisen, koska se salaatin puputtaminen on siellä puolen vähän yleisempää kuin miehillä. Lähtötilanne on sama, 70 kiloa painoa ja rasvaprosentti on 35. Tämän puoleinen tekee sen ratkaisun, että kaikki hiilari pois, ruoka tosi vähii, syödään rahka aamulla, päivällä syödään kanaa ja salaattia ja sitten ehkä toisen kerran kanaa ja salaattia, sitten taas rahka illalla. Liikunnaksi valitaan tosi kaikkea intensiivistä ja kuluttavaa, käydään tsumpassa, jumpassa ja polkupyöräilemässä ja sitten salilla tehdään kiertoharjoittelua ja failureja ja pitkää sarjaa. Niillä eväillä lähdetään täällä liikkeelle. No hän tiputtaa painoa -8 kiloa. Hieno suoritus. Vai onko sittenkään? Oikein huonosti toteutetussa painon pudotuksessa jopa 70% voi olla muuta kuin rasvamassa. Ei oteta tähän esimerkkiin ihan niin paljon, mutta mennään vaikka 65%. Mikä on ihan varsin mahdollinen noilla toimenpiteillä, mitä äsken kerroin. Mitä hän lähti oikein tekemään? Sitä 8 kilosta. Lihasmassa on lähtenyt 1,5 kiloa, kehon nestetasapaino tullut 2 litraa alaspäin, -2,2 kiloa. Koska siellä on lihaksistakin tyhjentynyt kaikki lihasglykogeeni ja myös se neste, mistä se glykogeeni pitää siellä kiinni. Lihakset on niin sanotusti tyhjät. Ruokamassa suolistossa on 1,5 kiloa kevyempi, koska ei enää syödä puuroa tai riisiä, perunaa, mitkä painaa siellä suolistossa silloin, kun niitä syödään. Ja rasvamassa on saatu pois 2,8 kiloa. Totta kai sitäkin siellä aina lähtee. Sitten mennään tähän toiseen kaveriin. Hän alkaa tekemään salilla hypertrofiaan tähtäävää harjoittelua, eli lihasmassaa kehittävää harjoittelua. Hän tukee sitä harjoittelua riittävällä hiilihydraatin saannilla, proteiinilla, rasvoilla ja sillä, että se energiavaje ei ole liian suuri. Huolehtii arkiaktiivisuudesta, tekee sopivasti aerobista myös siihen kylkeen. Mutta ei kirmaile kuin aropupu jokaisessa hikiliikunnassa, että rasvaa palaisi mahdollisimman paljon. Nämä käyttää saman ajan tähän projektiin ja hän tiputtaa vaan 0,3 kiloa painoa, siis 300 grammaa. Onko hän onnistunut kiinteytymään yhteen? Hän on tehnyt kilon uutta lihasmassaa, 1,5 kiloa painon nousua tulee nestetasapainosta ja sieltä ruokamassasta suolistossa, kun on alettu syömään huomattavasti volyymipitoisemmin ja polttanut -2,8 kiloa rasvaa. Mikäs näiden kahden lopputulema sitten oikein onkaan sen kiinteytymisen suhteen? Tämä kaverihan painaa nytten 62 kiloa. Teki siis kovan painonpudotuksen. Rasvamassa asia on jäljellä 21,7 kiloa. Joten hänen uusi rasvaprosenttiinsa on 35. Hetkonen, me lähdettiin 3-5, me ollaan. Mitäs tälle toiselle kävi? Katsotaan tää välissä. Hän painaa nyt 69,7 kiloa. Rasvamassaa 21,7 kiloa, joten hänen uusi rasvaprosenttiinsa on 31. Hyvä. Se on tullut hienosti alaspäin.
Mikäs näiden kavereiden fiilikset on nyt ja etenkin millainen tilanne on jatkaa sitä tekemistä, lisää kehitystä? Tämä rupeaa olemaan oikeasti aika väsynyt. Ja se väsymys kyllä näkyy arjessa, jaksamisessa ja kaikessa. Suorituskyky on heikentynyt huomattavasti. Energiankulutus on laskenut. Tästä tilanteesta on yleensä aika vaikea pitää niitä tuloksia. Saati, että olisi mitään mahdollisuutta tehdä niitä enää lisää. Ja miten sen kiinteytymisen suhteen kävi? No kun asioita tehdään tällä tapaa, niin ei se keho kiinteydy, vaan se rupeaa niin kuin luhistumaan vaan kasaan. Ei siitä tule kiinteää. Siitä tulee vain pienempi, mutta rasvaprosentti pysyy esimerkiksi tässä ihan samana. Se kehon koostumus ei ole muuttunut parempaan. Tästä lähtee niin kuin todella helposti kaikenlaiset pahat kierteet. Ei siitä kehosta tullutkaan tiivis, energiankulutus on alhaalla, motivaatio on alhaalla. Miksei se jo tiivisty, pitäisikö muu syödä vähemmän, reenata enemmän, kaivetaan koko ajan kuoppaa isommaksi ja isommaksi. Kunnes tulee seinä vastaan, aletaan ahmimaan ruokaa, koko homma loppuu ja päädytään sen jälkeen tilanteeseen, jossa yleensä se paino nousee tänne takaisin, mutta tämä menetetty lihasmassa, se ei sieltä tullut takaisin. Tämä kaveri taas, hän on suorituskykyisempi, vahvempi, se kroppa on kiinteämpi ja se myös näyttää kiinteämmältä ja tuntuu siltä. Hän on jaksavampi, energisempi ja tästä tilanteesta on äärimmäisen hyvä jatkaa sitä tuloksen tekoa, jos sitä lisää haluaa. Kunhan siinä ymmärretään huomioida ne oikeat onnistumisen mittarit, mitkä ne on, kun se vaakalukema ei kerro sitä totuutta yleensä kiinteytymisestä tämmöisissä asioissa. Tämä huomaa tämän muutoksen esimerkiksi valokuvista ja yleensä esimerkiksi senteistä vyötäröllä, mitä siellä on tapahtunut. Moni tällä tiellä oleva ikävä kyllä seuraa vaan tätä ja kokee epäonnistumisen tunnetta. No mutta kun se kaverikin otti 8 kiloa. Niin otti, mutta mikä siinä oli niin kuin lopputulemana? Älä tee tätä. Ota mieluummin sen 300 grammaa sitä kehonpainon muutosta, mutta tee näitä asioita, jolloin se kehon koostumus muuttuu, jos sä haluat kiinteän ja tiiviin kehon. Se vaakalukemakin tulee muuttumaan sieltä kyllä, koska tämä asia loppuu aikanaan, että me pystytään samanaikaisesti polttamaan rasvaa ja tekemään sinne uutta kiinteää massaa. Ylivoimaisesti suurin osa ihmisistä on siinä tilanteessa, että on heille täysin mahdollista, ei ole niin hyvää harjoittelutaustaa vielä takana. Mutta kun hän jatkaa tekemistä ja tekemistä, niin jatkossa sen kiinteytymisprojektien aikana käy sillain, että tämä lihasmassa pyritään pitää aina vaan ylläpidolla, nestetasapaino kenties vähän laskee, rasvamassa palaa, niin silloin tulee suurempia vaakalukeman muutoksia. Mutta niin kuin sanoin, suurimmalla osalla pystytään tekemään tämä samanaikaisesti vielä. Toivottavasti nämä esimerkit antoi nyt konkretiaa siihen, että jos halutaan lähteä tekemään kehon koostumuksen muutosta, niin se vaakalukema on aika hemmetin huono mittari isossa osaa tapauksia. Pistäkää tämä video jakoon. Haluan, että jokainen, joka sitä kiinteytystä nyt haluaa ja havittelee, katsoo tämän videon.